taju, miksi ihmisjengi pistää suone. Ja miksi on levinnyt tänne rauhassa Suomeen. En äly mitä järki siinä oikein on. Vois vaan kuolee depadella, ei kiella vähän aikaa. Ei siin oo tännekaan varsinkaan kun jengi vaan daja. Mutta varmaan kukaan muu on ikänes naija tappu. Jos joku ottaa tänne kriittisesti. Miks ne kettyy tai hikisiin huumeet? Ofta mini, heroini, marihuana ja speedi. Ja miks ne vetää sitä säkkää? Miten kasvu lyhentyy pikku pätkää? Nipputtu pari miljardia aivosoluu. Miten mutsia vai ja kyl niin toru. Mut se vaan kinuuttaa New York koru. Maailma on